Lämmitysjärjestelmän vaihtuminen voi tuntua hankalalta. Mitä vaihtoehtoja juuri sinun kohteeseesi on? Onko maalämpö kannattava järjestelmä? Entä ilmavesilämpö? Onko se hyvä ja toimiva? Kuinka ne soveltuvat kotiisi, mitä ne maksavat ja säästääkö niille lämmityskustannuksissa? Mitä eroa niillä on ja mikä olisi paras merkki tai malli? Hyviä kysymyksiä. Ja nämä todellakin mietityttävät todella monia. Moi, mä olen Jouni Tikkanen, Netraudan energia-asiantuntija. Olen auttanut vuosien varrella tuhansia asiakkaita valitsemaan juuri heidän kohteisiinsa parhaiten sopivan lämmitysjärjestelmän. Sellaisen, joka toimii luotettavasti, säästää energiaa ja on järkevä investointi pitkällä aikavälillä. Mulla oli 3000 kiinteistön kokemus lämpöpumppujen ja lämmitysjärjestelmien suunnittelusta ja toteutuksesta. Olen ollut mukana suunnittelemassa ja toteuttamassa projekteja laidasta laitaan, omakotitaloista, uudisrakennuksia pieniin taloyhtiöihin. Tiedän, että lämmitysjärjestelmän valinta voi tuntua monimutkaiselta. Siksi mä oon tässä, auttamassa, selittämässä ja tekemässä asiasta selkeämpää. Mun tehtävä on katsoa kokonaisuus just sun kiinteistön kannalta ja löytää ratkaisu, joka toimii nyt ja tulevaisuudessa. Jokainen kohde on erilainen ja samoin jokainen lämpöpumppu. Siksi meillä Netraudalla on palvelu, jolla saa lisää tietoa ja ohjeistusta eri järjestelmistä. Se tekee päätöksenteosta huomattavasti helpompaa. Kyseessä on maksuton energiakartoitus ilman ostopakkoa. Homma toimii näin. Minä tulen paikan päälle, käydään kiinteistö läpi ja kuuntelen sun toiveita. Katsotaan yhdessä kiinteistösi sisätiloista nykyinen järjestelmä, tekninen tila, kiinteistön sähköt sekä mihin maalämpöpumpun tai ilmavesilämpöpumpun sisäyksikkö saadaan sijoitettua. Katsotaan myös millaiset purkutyöt pitäisi tehdä ja millainen olisi hyvä haalausreitti, kun viedään vanha pois ja uusi järjestelmä kannetaan sisälle. Kiinteistön ulkopuolella tarkastetaan, soveltuuko tontti esimerkiksi maalämmölle ja miten porauskalusto saadaan paikalle mahdotettua. Ja myös se, täyttyyhän vaaditut etäisyydet naapureihin ja muihin rajoihin. Samalla kun ulkona ollaan, katsotaan mihin ilmavesilämpöpumpun ulkoyksikön kannattaisi sijoittaa ja mihin ulkoyksiköstä tuleva lauhdevesi voidaan järkevästi ohjata. Kartoituksen jälkeen muutaman päivän päästä saat ehdotuksen, joka sisältää kartoituskäynnin perusteella tekemäni lämmitysjärjestelmän projektisuunnitelman, lämmitysjärjestelmän mitoituslaskelmat, kuinka paljon energiaa ne kuluttavat ja kuinka paljon säästät. Ja tietenkin laajasisältöiset tarjoukset sopivimmista järjestelmävaihtoehdosta juuri teidän kotiin. Saat aivan rauhassa tutustua ehdotukseen ilman painetta tai kiirettä. Mitä se laaja tarjoussisältö sitten meinaa? Se ei ole vain tarjous maalämpöpumpusta tai ilmavesilämpöpumpusta. Se kattaa kaiken. Maalämmön energiakaivon rakentamislupan hankinnan, rakennusvalvonnalta, porauksen suunnittelun ja totta kai toteutuksen. Ja mikäli kuntasi rakennusvalvonnalta vaatii myös luvan ilmavesilämpöpumpulle, me hoidamme sen. Lisäksi toteutamme tarvittavat vanhat järjestelmän purkutyöt, kuten lämmityskattilat ja öljysäiliöt. Ja toki tarjoukselle kuuluu myös sähkötyöt sekä tarvikkeet. Laitteita ei pelkästään toimiteta asiakkaan tontille odottaman asennuspäivää, vaan ne tulevat asentajan mukana suoraan meidän varastosta asennuspäivänä. Laitteet myös tuodaan kohteeseen sisälle, asennuspaikalle asti, myös kellaritiloihin. Asennus tehdään aina laadukkaasti, parhaita asennustapoja sekä valmistajien suosituksia noudattaen. Asennuksen jälkeen saat käyttökoulutuksen sekä 5 vuoden asennustakuun, joka kertoo työn laadusta. Netraudan kautta saat siis yksilöllisen palvelun, joka kattaa kaiken aina suunnittelusta toteutukseen. Ja muista, kysy rohkeasti, jos joku mietityttää. Lämmitysratkaisun hankinta on iso päätös, mutta se ei tarvitse olla vaikea. Me olemme täällä sinua varten. Täytä lomake Netraudan ilmainen energiakartoitus sivulla ja asiantuntijamme on sinun yhteydessä.